Tervetuloa messuun. Minun nimeni on Pauli Kivio ja olen liturgina ja saarnaajana tässä Jumalan palveluksessa. Kanttorina on Taneli Setälä ja suntiona Veijo Pakanen. Kolmiyhteinen Jumala siunatkoon Jumalan palveluksemme. Vastuun pateen,
Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Herra olkoon teidän kanssanne. Rakkaat kristityt, tämän sunnuntain aiheena on totuus ja harha. Kristitty joutuu elämässään kamppailemaan erottaakseen totuuden valheesta ja oikean väärästä. Jumalan tunteminen ja hänen tahtonsa kyseleminen ohjaavat meitä totuuteen. Käykäämme yhdessä tunnustamaan syntimme synnin tunnustuskaavan 707 sanoin. Herra, minä tunnustan sinulle totuutesi valossa, että olen tehnyt syntiä ajatuksin ja sanoin, teoin ja laiminlyönnein. Minun tulisi rakastaa sinua, Jumalani ja vapahtajani, yli kaiken, mutta olen rakastanut itseäni enemmän kuin sinua. Sinä olet antanut minulle lähimmäisen, että rakastaisin häntä niin kuin itseäni. Olen kuitenkin ollut itsekäs ja käteni on ollut hidas auttamaan. Sen tähden käyn eteesi ja tunnustan syntini ja syyllisyyteni. Tuomitse minut Jumala, mutta älä hylkää minua. Minulla ei ole mitään muuta pakopaikkaa kuin sinun sanomaton laupeutesi. Kaikkivaltias armollinen Jumala on suuressa laupeudessaan armahtanut meitä, poikansa Jeesuksen Kristuksen tähden. Hän antaa meille synnit anteeksi ja lahjoittaa elämän ja autuuden. Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi ainoan poikansa, jottei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Korkeuksissa.
rukoilkaamme. Herra, meidän Jumalamme, joka hengelläsi valaiset pimeytemme, sinä näet, kuinka helposti kuljemme harhaan. Anna meille taito erottaa oikea ja väärä, totuus ja valhe, niin että eläisimme sinun tahtosi mukaan. Kuule meitä poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden. Tämän päivän ensimmäinen lukukappale löytyy ensimmäisestä kuningasten kirjasta 18. ja 18. luvusta kokonaisuudessaan. Karmelin vuorella Elia kääntyi kansan puoleen ja sanoi, kuinka kauan te horjutte puolelta toiselle? Jos Herra on Jumala, seuratkaa häntä. Jos taas Baala, seuratkaa sitten häntä. Kansa ei vastannut hänelle mitään. Elia sanoi silloin kansalle, minä yksin olen jäänyt jäljelle Herran profeetoista, kun taas Baalin profeettoja on 450. Tuokaa meille kaksi nuorta sonnia. He saavat valita itselleen niistä toisen. Paloitelkoon sitten sen ja pankoot palat polttopuiden päälle, mutta tulta älkööt sytyttäkö. Minä teen samoin toiselle sonnille, panen sen puiden päälle, mutta en sytytä tulta. Huutakoot he sitten avuksi omaa jumalaansa, minä huudan Herraa. Se Jumala, joka vastaa tulella, on tosi Jumala. Väki huusi yhteen ääneen, hyvä. Elia sanoi Baalin profeetoille, valitkaa itsellenne sonneista toinen. Valmistakaa te ensin uhrinne, koska teitä on enemmän. Huutakaa Jumalanne nimeä, mutta älkää sytyttäkö tulta. He ottivat sonnin ja valmistivat uhrin. Aamusta keskipäivään saakka he sitten kutsuivat Baalia huutaen, Baal, Baal, vastaa meille. Ei kuulunut ääntä, ei tullut vastausta, vaikka he hyppivät paikalle rakennetun alttarin ympärillä. Ruokauhrin aikaan profeetta Elia astui kansan eteen ja sanoi, Herra Abrahamin, Iisakin ja Israelin Jumala, tulkoon tänä päivänä tiettäväksi, että sinä olet Jumala Israelissa, ja että minä olen palvelijasi ja olen tehnyt kaiken tämän sinun käskystäsi. Vastaa minulle, Herra, vastaa minulle, jotta tämä kansa oppisi, että sinä, Herra, olet Jumala. Vastaa ja käännä heidän sydämensä taas puoleesi. Silloin Herran tuli iski alas. Se söi polttouhrin ja puut sekä alttarin, kivet ja mullan ja nuoli ojasta veden. Kun kansa näki tämän, kaikki heittäytyivät kasvoilleen ja huusivat, Herra on Jumala, Herra on Jumala.
päivän toinen lukukappale on hebrealaiskirjan 4. luvussa. Olkaamme siis varuillamme. Jumalan lupaus, että pääsemme hänen lepopaikkaansa, on vielä täyttymättä, eikä yksikään teistä saa jäädä taipaleelle. Mehän olemme kuulleet hyvän sanoman, aivan niin kuin nuo entisajan ihmiset. Heille ei kuitenkaan ollut mitään hyötyä sanasta, jonka he kuulivat, koska he eivät sitä uskoneet, eikä se näin sulautunut heihin. Jumalan kansalla on siis yhä sapatin juhla edessään. Se, joka pääsee levon maahan, saa levätä kaikkien töidensä jälkeen, niin kuin Jumalakin työnsä tehtyään. Pyrkikäämme siis kaikin voimin tuohon lepoon, ettei yksikään lankeaisi seuraamaan noiden niskottelijoiden esimerkkiä ja sen vuoksi jäisi taipaleelle. Jumalan sana on elävä ja väkevä, se on terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka. Se iskee syvään ja viiltää halki sielun ja hengen, nivelet ja luiden ytimet. Se paljastaa sisimmät aikeemme ja ajatuksemme. Jumalalta ei voi salata mitään, kaikki mikä on luotu on avointa ja alastonna tonta hänelle, jolle meidän on tehtävä tili. Me kuulemaan päivän evankeliumia Matteuksen 7. luvusta. Jeesus sanoo, menkää sisään ahtaasta portista. Monet menevät avarasta portista ja laveaa tietä, mutta se vie kadotukseen. Miten ahdas onkaan se portti ja kapea se tie, joka vie elämään. Ja vain harvat löytävät sen. Aamen.
Kuulimme tässä lyhyessä evankeliumitekstissä kahdesta vaihtoehdosta, vain kahdesta vaihtoehdosta, joita ihmisille on annettu. Käykäämme nyt tutkimaan, mitä tämän evankeliumin tekstin sanat merkitsevät. Nehän ovat osa Jeesuksen kuuluisinta saarnaa, niin sanottua vuorisaarnaa, jonka hän vuorilla piti, istuutui sinne, opetuslapset tulivat hänen ympärilleen ja paljon kansaa oli häntä kuuntelemassa. Matteus on tallentanut tuon puheen 7 lukuun, ei ihan 7 lukuun, mutta useaan lukuun Raamatussa omassa evankeliumissaan. Tämä vuorisaarna oli sellainen saarna, että kun Jeesus päätti sen, niin ihmiset hämmästyivät hänen opetustaan, sanoo evankelista. Sillä hän opetti heitä niin kuin se, jolla on valta. Hän opetti heitä voimallisesti ja ei niin kuin kirjan oppineet. Kirjan oppineet opettivat seuraten vanhinten perinnäissääntöä, mutta Jeesus sanoi esimerkiksi näin, te olette kuulleet sanottavan vanhoilta, tai vanhat ovat näin sanoneet, että rakasta lähimmäistäsi ja vihaa vihollistasi. Mutta minä sanon teille, rakastakaa vihollisianne. Tehkää niille hyvin, jotka teitä vainoavat. Rukoilkaa niiden edestä, jotka teistä puhuvat pahaa. Näin erilaista oli Jeesuksen opetus. Noista fariseusten opetuksista. Jeesus esittää koko oppinsa tässä puheessa, mutta se ei vielä riitä. Hän lopuksi vielä esittää varoituksen väärästä opista. Ja näin antaa esimerkin tämän ajan saarnaajillekin. Ei riitä, että puhuu vain oikeasta, täytyy myöskin varoittaa vääristä opetuksista. Jeesus sanoo, että kavahtakaa ja varokaa vääriä profeettoja, jotka tulevat teidän luoksenne. Ne tulevat lampaan vaatteissa, mutta ovat sisältä susi. Näin hän tarkoittaa sitä vaikutusta, mikä tällaisella väärällä opetuksella on. Ja juuri ennen tätä varoitusta hän puhuu nämä sanat laveasta tiestä, avarasta portista ja laveasta tiestä ja toisaalta ahtaasta portista ja kapeasta tiestä. Ja ikään kuin sisällyttäen tähän laveaan tiehen myös tällaisen väärän ihmisestä lähtevän opetuksen ja opin. Mutta tuo tie on niin lavea, että sen toiselle laidalle sopii myöskin julkisyntinen vaeltamaan. Kun Jeesus sitten kehoittaa mennä sisälle siitä ahtaasta portista ja kapeasta tiestä, me joudumme miettimään, mitä hän tarkoittaa portilla. Jos me ajattelemme porttia, sehän on yleensä isompi kuin ovi ja
Kaupungin muurissa saattaa olla portti. Temppelissä oli portti. Mutta tässä Jeesuksen vertauksessa oli erikoista se, että tässä ensin mennään portista, sitten tullaan tielle. Yleensä tie päättyy porttiin ja sitten mennään sisälle jonnekin. Mutta Jeesus sanoo, että ensin on portti ja sitten tie, joka vie elämään. Näin myöskin toisessa maininnassa Luukkaan evankeliumissa, kun opetuslapset kysyvät häneltä, Jeesukselta, että onko niitä vähän, jotka pelastuvat. Jeesus ei suoraan vastaa antaen mitään lukumäärää, vaan hän kohdistaa tämän vastauksen kysyjiin ja sanoo, että pyytäkää te ahtaasta portista mennä sisälle. Sillä se portti on ahdas ja tie on kaita, joka vie elämään. Ja näin hän osoittaa, että on tärkeää päästä elämään vievälle tielle portin kautta. Tällainen portti on parannus. Kristus itse on se portti oikeastaan, mutta parannuksen kautta siitä päästään sisälle. Hän ei ole ahdas, mutta niin kuin apostoli sanoo, jos te ahtaalla olette, niin te olette itsessänne ahtaalla. Meissä ihmisissä on se ahtaus, meidän vanhassa minässämme, meidän ylpeässä mielessämme, joka ei halua nöyrtyä parannuksen askelille. Siinä on ahtaus tuolle portille. Ja sitten kun tielle, elämän tielle päästään, se on kaita tie ja se johtuu myöskin siitä, että meillä on kolmiliittoinen vihollinen tällä tiellä, oma itse, maailma ja sielun vihollinen. Nämä estävät kristityn matkaa ja tekevät siitä vaikean. Tässä on se tien kapeus. Kaita tie. Maailma vastustaa uskoa ja sen levittämistä ja perkele hyökkää kristittyjä vastaan, tekee heidät sellaisiksi, että he eivät rohkenisi tarttua siihen armoon, joka heille Jumalalta annetaan. Sen tarkoitus tai hänen tarkoitus on, että kristityn matka kaidalla tiellä jää kesken. Kun me ajattelemme tätä Jeesuksen kehotusta mennä ahtaasta portista sisälle, onhan tällaisia kehoituksia Raamatussa muuallakin, muun muassa Vanhan testamentin profeetta sanoo näin Israelin kansalle: minä panen tänä päivänä teidän eteenne elämän ja kuoleman, siunauksen ja kirouksen. Valitkaa elämä ja valitkaa siunaus. Ja Jeesus myöskin kehoitti heti alun pitäenkin omissa puheissaan, tehkää parannus ja uskokaa evankeliumi, sillä taivasten valtakunta on tullut teitä lähelle. Näin, tällainen saarna, se on oltava maailman loppuun asti. Ihmisten eteen on asetettava nämä kaksi vaihtoehtoa.
on saarnattavaa parannusta, että kaikkien ihmisten kaikkialla on tehtävä parannus. Mutta se ei tarkoita sitä, että ihminen omalla voimallaan sen voisi tehdä. Ei hän voi edes valita sitä kapeaa tietä, sillä Paavali antaa sellaisen mainetodistuksen ihmisestä itsessään ja omassa varassaan, että ei ole ketään, joka hyvää tekee, ei ainoatakaan. Kaikki ovat pois poikenneet, kaikki tyynni kelvottomiksi tulleet. Ei ole ketään, joka etsii Herraa. Mutta jos tällainen on mahdollista, että ihminen elämäntielle joutuu, se on yksin omaan Jumalan työ. Se on yksin Jumalan työ, siinä ihminen on aivan passiivinen. Jumalan vaikutus on se, että ihmisen mieli muuttuu. Itsehän ei voi edes herättää omaa tuntoaan. Jumala sen herättää. Tuo sana mielenmuutos, se on kreikkalaisesta sanasta metanuua, joka on käännetty parannus tai kääntymys. Sana tarkasti metanuua, josta Jeesus puhuu, tarkoittaa mielenmuutosta. Kun Luther tätä sanaa tarkastelee, niin hän sanoo, että se näyttääkin viittaavan johonkin, joka on mielen takana. Nuus on mieli. Sen takana se näyttää siis viittaavan Jumalaan, joka tämän mielen muuttaa. Ei ihminen itse. Näin se on aina luterilaisessa opissa ymmärretty, ja tähän viittaa myöskin tuo virsi, jota me alussa lauloimme. Oikeaan uskoon auta, suo synnit anteeksi, poikasi rakkaan kautta nyt anna armosi, syntistä ethän heitä, sen tiedän sanasta, mua alastonta peitä vanhurskaudella. Kuinka hyvin virrentekijä tämän esittää, että oikeaan uskoon päästään, kun saadaan ottaa vastaan syntien anteeksi antamus Jeesuksen nimessä ja veressä. Ja Kristuksen kautta armo annetaan hänen ansiostaan ja ihmisen syntialastomuus peitetään Kristuksen vanhurskauden vaatteella. Silloin ollaan elämän tiellä kilvoittelemassa kohti iankaikkista maalia ja päämäärää kunnian taivasta. Aamen. Nouskaamme tunnustamaan yhteinen kristillinen uskomme. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikki valtiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Marjasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikki valtiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan,
pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän. Kiitämme sinua armostasi ja rakkaudestasi, jota olet osoittanut hänelle. Uskomme hänet sinun haltuusi. Ole lähellä surevia omaisia ja tuo lohdutuksesi heidän elämäänsä. Pyhä Jumala, taivaallinen Isämme, kiitämme sinua sanastasi, jossa saamme kuulla äänesi. Lahjoita seurakunnallesi uskoa ja toivoa, ja anna meidän kokea rakkautesi lämpöä ja keskinäistä yhteyttä. Siunaa hiippakuntamme piispaa, Jukka Keskitaloa ja seurakuntamme työntekijöitä. Siunaa kirkkomme ja koko kristikunnan lähetystyötä. Rukoilemme seurakuntamme nimikkolähettien puolesta. Rohkaise ja vahvista niitä, joita vainotaan Kristuksen nimen tähden. Kokoa kansasi kaikkialta valtakuntaasi ja auta meitä toivossa odottamaan poikasi paluuta. Kiitämme sinua isänmaasta, siunaa tasavallan presidenttiä, hallitusta, eduskuntaa ja oikeuslaitosta. Anna päättäjille vastuuntuntoa niin, että he edistävät oikeudenmukaisuutta. Varjele maatamme sodalta ja onnettomuuksilta. Opeta meitä tuntemaan vastuumme luonnosta. Siunaa kotejamme, anna niihin anteeksi antavaa mieltä ja sinun eheyttävää läsnäoloasi. Auta vanhempia kantamaan vastuuta lapsistaan, ohjaa lasten ja nuorten kasvua. Auta meitä olemaan niiden tukena, joiden elämää varjostaa suru, sairaus tai yksinäisyys. Taivaallinen Isämme, me ylistämme sinua siitä, että poikasi Jeesus Kristus on voittanut synnin ja kuoleman. Kun kuolemamme hetki koittaa, ota meidät luoksesi taivaaseen ylistämään sinua ikuisesti. Kolehti tulee tänään Helsingin Raamattukoulun säätiölle. Kaikille avoimen Raamatun opetuksen järjestämiseen ja kehittämiseen Raamatun monimuoto-opiskelussa ja syventäen Raamattua kursseilla
Helsingin Raamattukoulusäätiön kautta. Ja tämä kolehdin voi lähtiessä laittaa tuonne ovella olevaan lippaaseen. On oikein ja arvollista, että me kiitämme sinua aina ja kaikkialla. Pyhä Herra, kaikkivaltias Isä, iankaikkinen Jumala, Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme kautta. Hän on kärsinyt kuoleman meidän puolestamme ja ylösnousemisellaan avannut meille tien ikuiseen elämään.
Me kiitämme sinua tästä taivaan lahjasta ja laulamme sinulle ylistystä enkelien ja kaikkien pyhien kanssa. Isä, koko luomakunta ylistää sinua, kaiken elämän antajaa. Sinä et hylännyt luotujasi synnin ja kuoleman valtaan, vaan lähetit ainoan poikasi ihmiseksi pelastamaan meidät. Me kiitämme sinua lunastuksesta, jonka olet valmistanut meille hänen täydellisellä uhrillaan ristin puussa. Hän maksoi velkamme ja teki rauhan sinun ja meidän välillemme. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne, tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi, ottakaa ja juokaa tästä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi, niin usein kuin te siitä juotte. Tehkää se minun muistokseni. Me riemuitsemme kaikesta siitä, mitä poikasi on puolestamme tehnyt, ja vietämme tätä pyhää ateriaa, jossa tulemme osallisiksi lunastuksen salaisuudesta. Me muistamme hänen kuolemaansa, ylösnousemustaan ja taivaaseen astumistaan. Me odotamme hänen paluutaan kirkkaudessa. Lähetä pyhä henkesi siunaamaan meitä, että ottaisimme uskossa vastaan poikasi ruumiin ja veren. Yhdistä meidät häneen ja toisiimme. Auta meitä antamaan itsemme eläväksi uhriksi Kristuksessa, sinulle kiitokseksi ja kunniaksi. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle kaikki valtias Isä, pyhän hengen yhteydessä, kunnia ja kirkkaus aina ja ikuisesti. Rukoilemme yhdessä. Isä meidän, joka olet taivaissa. Pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen.
rauha olkoon teidän kanssanne. Taivaallinen Isä, me kiitämme sinua ehtoollisen lahjasta, jolla vahvistat uskoamme sinuun. Liitä meidät rakkaudessa toinen toiseemme ja säilytä meissä ikuisen elämän toivon. Kuule rukouksemme poikasi Jeesuksen Kristuksen tähden. Kiittäkäämme Herraa. Herra siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimen.
lähtekää rauhassa ja palvelkaa Herraa iloiten. Ensi viikon ohjelmasta keskiviikkona on kouluun lähtevien siunaaminen täällä kirkossa kello 18. Torstaina on pihalaulut Simoniemen seurakuntatalossa, eli tuossa Mäkimattilassa. Ja se on diakoniatyön hyväksi. Ja sitten ensi sunnuntaina on Sana Jumalan palvelus seurakuntakeskuksessa. Pauli Kivioja ja Raija Tyni. Myös rippikoulua on ensi sunnuntaina.